ottelu päättyy juuri kotijoukkue Tuton 6-2 voittoon. Lähdetään kuulemaan valmentajien mietteitä. Onnittelut Tutolle 3 pisteestä. Tässä on jonkunnäköinen kaava näissä Jyp Akatemia ja Tuto ja Tuto Jyp Akatemia ja otteluissa Tuto on tullut pari kertaa todella kovaa noihin alkuihin ja on pystynyt niistämään meitä niissä ja me on yhden kerran kotona tultu kovaa ja pystytty ikään kuin yllättämään ja tänäänhän se oli se humpa juoni tuossa noin, mutta siitä on ylpeä, että me pystyttiin petraamaan omaa pelaamista tuossa peli edetessä ja lähdettiin voittamaan tietenkin viimeistä erää ja hakemaan semmoista hyvää tunnetta huomista kohti, että meillä on vielä varmaan yksi kohtaaminen tätä ollen ihan varma. Tässä pelataan samoja joukkueita vastaan niin paljon, että toisia on 8 ja toisia 6, mutta pitää olla valmiimpi seuraavassa kohtaamisessa. Onnittelut Tutolle, kiitos. Hyvä valmistautuminen pojilla, että kyllä se henkkohtasolla niin ja joukkueena toi kerännyt aikamoiset patterit täyteen. Siinä oli kumminkin tämä vuosi, ei olla kotona voitettu, että täällä on ollut vähän tahmeita ja ujosteltu vähän, että ei oikein uskaltanut pojat esiintyä. Ja tänään oli kyllä hyvä drive ekassa erässä pojilla päällä. Ja me pelattiin tuolla Kouvolassa jo samanlainen erä tuolla, se toinen erä. Me hävittiin se 2-0 ja nyt pelattiin täällä, niin voitettiin se 4-0. Että kyllä tämä pallopeli on vaan ihmeellinen. Et tyytyväinen on koko joukkueen esitykseen. Kyllä se lupausta herättävä, että siellä on ihan sama, ketä siellä pistää periaatteessa kenen kanssa pelaamaan, niin kyllä niillä niin kuin jalka liikkuu. Tyytyväinen on 3 pistettä ja tämä oli kumminkin poikienkin kannalta niin sellainen mittari, että saadaan tuo kotivoitto tuohon alle nyt. Siinä. Joo, Ika, mitä tuossa keskiviikko just peräänkuulutit, että kuka tekee maalit, kun on Pulliainen, Pärssinen, Lehtinen tohon poissaoloon, niin nyt osutti aika laajalle rintamalle 6 maalia ja jokaiselle eri tekijää. No siellä on näitä ekan vuoden miehiä, niin on aika monta. Niin kokemusta vaan pitää näissä miesten peleissä saada. Et sama se on Jyp Akatemialla, kun siellä on kans ekan vuoden miehiä, niin se ei vaan aina heilu. Mutta jos jaksaa reenata ja saa niitä tapahtumia, niin kyllä se sitten vaan jossain vaiheessa rupeaa onnistumisia tulee. Mutta pelurin mieli on sellainen, että se helposti ahdistuu. Ja ne, jotka ei ahdistu, vaan jaksaa yrittää ja painaa ja on tyytyväinen siitä, että saisi luotua niitä, niin kyllä se sitten poikii sitten onnistumisia. Mitäs nuori Parras? Tähän on suoritus. Siis yllättävän hyvä. Et se oli matemaattisesti, teki koko ajan kiekolla oikeat ratkaisuja. Et puhutaan sentti eteen tai menetäksä ja luistelet 60 metriä, niin tämä pystyy hoitamaan niitä juttuja. Ja sitten se on aika iloinen kaveri, niin se tuo vähän elämää tuohon meidän koppiinkin. Oikein tyytyväinen on Kevin pelaamiseen. Onhan se MM-kisa pelaaja. Päätetään lehdistötilaisuus.